tervehdys. Taas on perjantai 13. päivä. Mikä voisikaan mennä pieleen näin koronavuonna 2020. Ehkä pitäisi olla taikauskoinen, mutta viimeksi kun oli perjantai 13. päivä, niin se oli maaliskuussa ja siitä parin päivän päästä hallitus ja tasavallan presidentti totesivat, että olemme koronan vuoksi poikkeusoloissa. Poikkeusoloissa ei siinä mielessä enää olla, mutta poikkeuksellista vuotta eletään. Ja salaliittojen kulta-aikaa, eikös joku esittänyt ennen Yhdysvaltain presidentinvaaleja sellaisen ennusteen, että heti kun Joe Biden on nämä vaalit voittanut, niin koronaan keksitään rokote. Ja ei se ihan kaukaa viistänyt, kun tieto Pfizerin ja kumppanien rokotteesta alkuviikosta tuli ja jopa se, että se saattaisi tehota jopa 90% ihmisistä. No Venäjä pani tietysti heti paremmaksi ja sieltä kuului uutisia, että rokote tehoaa 92% ihmisistä, johon irvileuvat totesivat, että niin yleensä ne Venäjän rokotteet ovat olleet laadultaan 96% niitä odotellessa. Mutta Amerikan jännitysnäytelmä jatkuu ja vielä emme tiedä millä tavoin Donald Trump saadaan kenties pois Valkoisesta talosta. Tässä tietysti tulee mieleen, että inhimillisiäkin ratkaisuja on eräässä pienessä maassa. Presidentti sai jäädä asumaan Tamminiemeen aikoinaan. Eduskunnan apulaisoikeusasiamies antoi koko lailla odotetun ratkaisun ja kertoi sen, mikä kaikki oikeastaan jo tiesivät, että silloin maaliskuun poikkeusoloissa rajavartijoilla Tornionjokilaaksossa menivät hiukan määräykset ja suositukset sekaisin. Eli Suomen kansalaisia ei olisi saanut estää käymästä Ruotsissa ja palaamasta Suomeen, niin kuin monet tulkitsivat, että tapahtui. Se, että oliko nuuskareissulla käyminen järkevää, niin se on tietysti ihan toinen asia kuin se, että voiko sitä suoranaisesti estää. No nyt sitten odotellaan, miten pelastettaisiin Lapin matkailu. Kello tikittää, kun 23. marraskuuta sisärajavalvonta poistuu ja saa nähdä, että minkälaiset uudet säännöt sieltä saadaan aikaiseksi. Mutta ainakaan kovin suurta kiirettä ei näytä olevan pienpanimoiden pelastamisessa, nimittäin siitä tulee melko lailla näinä päivinä täyteen puoli vuotta, kun silloinen valtiovarainministeri lupasi, että hallitus toukokuussa linjaa, miten pienpanimoille sallitaan koronan aikana etämyynti. No, heinäkuussa hallitus totesi, että eipä se ehtinyt tämä juttu tähän koronaan ratketa. No, nyt kun tiedämme, niin edelleenkin olisi ilmeisesti koronan vuoksi asiaa ratkottavana ja kas kummaa, nyt sitten ehti vihdoin Vasemmistoliiton kansanedustaja Jari Myllykosken aloite tämän pienpanimoiden etämyynnin sallimisesta eduskuntaan. Ja siinä esitetään, että vuoden loppuun asti sallittaisiin. Jännä nähdä, ehditäänkö aloite käsitellä ennen kuin tuo aloitteessa ollut tilapäinen takaraja menee umpeen. Siinä on sentään 110 kansanedustajaa takana, eli eduskunnan enemmistö, mutta kuten tiedämme, niin eduskuntamatematiikka on sikäli kummallista, että aina eivät 110 kansanedustajan allekirjoittamat aloitteet mene läpi, kun ne sitten tuonne koneen rouskutettavaksi päätyvät. Kokoomuksessa on ymmärrettävästi oltu huolissaan siitä, että Yleisradion tuore Gallup-lukema jäi alle 17%, mikä ei tietenkään oppositioasemassa ole kovin häävi. Eikä kukaan ole oikeastaan nyt uskaltanut heittää sitä väsynyttä läppää siitä, että gallupit eivät äänestä, mutta toisaalta myös kysymyskin on se, että jos eduskuntavaalit pidettäisiin nyt, niin ketä äänestäisitte, ja eduskuntavaaleja ei ihan heti ole tulossa. Jännittävää nähdä, muuttaako Yleisradio perinteisesti vuodenvaihteen jälkeen tuon kysymyksen kuulumaan, että jos kuntavaalit olisivat nyt, niin katsotaan sitten kuinka käy, että ainakin täällä Helsingissä kokoomuksella on kuitenkin ihmettelemistä, kun pormestari Jan Vapaavuori ilmoitti, että häntä eivät enää jatkohommat kiinnosta, joten ainakin pormestariehdokkaan kokoomus joutuu etsimään. Joku kysyy, että miksi Vapaavuoren ilmoitus tuli juuri nyt. No,
Se on ehkä ihan kohtuullista, kun kaikki muutkin puolueet nimittävät pormestariehdokkaita, niin ehkä Vapaavuorekin oli kohtuullista tähän vastata tässä kohtaa, jos hän tai kun hän kerran ei ole käytettävissä. Ja lopuksi urheilua. Jos jalkapallo olisi nyrkkeilyä, niin nythän varmaan sitten keskusteltaisiin kovasti siitä, että oliko tämä Ranska-Suomi jonkun maailman jalkapalloliitoista mahdollisesti titteliottelu, ja jos oli, niin onko Suomi nyt sitten uusi maailmanmestari, kun se kaatoi Pariisin Stade de Francella maailmanmestari Ranskan? No, leikki sikseen, jos korona suo sunnuntaina Bulgaria ja ensi keskiviikkona Wales. Ja miksi korona? No siksi, että Ranskan Ben Yedderillä todettiin korona ja hän pelasi 57 minuuttia. Mutta nyt onneksi valmentajavelho Rive Kanerva vaihtoi Suomen avauskokoonpanon pelaajia kentälle vasta sen jälkeen, kun Ben Yedder tuli pois. Että on se melkoinen velho se Rive. Ja hyviä uutisia. Koronasta maailmassa on nyt 37 miljoonaa koronasta toipunutta ja täällä Suomessakin jo 14 000. Kyllä se siitä. Pysykää turvassa.